No niin, morjesta vaan teille kaikille rakkaille kullan nupuille siellä ruutujen ääressä. Tällä kertaa meikäläinen ajatteli puhua vähän sellaista asiasta kuin, että mitä kaikkea tämän viimeisen puolen vuoden aikana, tai no karkeasti otettuna puolen vuoden aikana on tapahtunut. Eli tosiaankin meikäläinen muutama ilta sitten nukkumaan mennessä tajusin tämän asian, että mä en ole kertonut tänne hirveästi mitään, että mitä on todella tapahtunut. Ja mä en ole todellakaan aio ruveta kertomaan niin kuin jokaista pientä yksityiskohtaa, jokaista asiasta, vaan enemmänkin niitä highlightteja, tärkeimpiä asioita, semmosia niin kuin, mitkä saattoi jopa jotakuta kiinnostaa. Enkä siis mitään tämmöstä, että minä söin tänään lihapullia. Tietysti me oikeasti kyllä söin lihapullia tänään. Mutta joka tapauksessa aloitetaan sieltä ihan tavallaan puolen vuoden takaisista tapahtumista. Eli meidän ensimmäinen lyhyt elokuva, Aikakultaa muistot. Jotkut tai suuri osa varmaan muistaakin sen, koska ainakin silloin mitä minä katsoin viimeksi, niin lähes 1300 näyttökertaa. Se on siis ihan älytön määrä. Siis mietin, että mulla on 70, vähän päälle 70 subaajaa tällä hetkellä. Joten todellakin siihen suhteutettuna se on ihan älytön määrä. Joka tapauksessa tällä videolla me oltiin 10 parhaan joukossa, joita ei ollut millään tavalla laitettu järjestykseen. Ja kaikki 10 parasta sai palkinnokseen kunniakirjan, jonka ojentaa herra tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Monet varmasti tuntevatkin henkilön. Ja jos ette tunne, niin suosittelen seuraamaan vähän lisää uutisia. Tai varsinkin Suomen uutisia. Eihän niitä hirveästi ulkomaalaisuutisessa tai noita Sauli Niinistössä hirveästi mainintaa ollakaan. Mutta joka tapauksessa me käytiin hakemassa se Helsingistä Educa-messuille, joka järjestettiin tammikuussa. Ja siellä tosissa oli semmonen ihan kohtu iso lava. Siis se oli yllättävää, että me luulin, että se olisi ollut tavallaan semmonen pieni tapahtuma, että siellä ei olisi mitään niinku yleisöä tai minkäänlaista siellä saavan, niinku ketkä haluaa tai joku esimerkiksi vanhemmat tai jotkut muut saa tulla seuraamaan sitä, mutta lopulta kun mentiin sinne paikan päälle, me tajuttiin, että siinä on joku, tai saatiin tietää, että siinä oli joku tällainen, mikä sitä nyt olisi, tämmönen paneelikeskustelu, jossa jotakin keskusteltiin jostain opiskelusta tai jostain lapsista, en minä muista enää tarkemmin sen puoleen, mutta se oli ihan mielenkiintoinen keskustelu. Ja samalla tietenkin koitti tämä mahtava kunniakirjojen jakaminen, ja presidentti siinä vaiheessa taisi saapua paikalle, sillä oli aika kova kiire, ja oli vähän flunssainen näkö, kuulema oli flunssainen, tai itsehän sen taisi siellä mainita. Ja siellä oli tosissaan, se oli aika iso mediatapahtuma, siellä oli niin kuin kameroita, siellä oli jo muutama tyyppin taisi olla ihan videokameroiden kanssa tavallaan kuvaamassa, ja sitten jossain välissä pitäisi tulla tässä näin niin kuin opinkirjan tavallaan piti tehdä semmonen joku tapahtuma koostevideo siitä tavallaan, tai semmonen vaikka siitä koko systeemi, mikä kovin kauan vaan kestänyt. Ja heti tapahtuman jälkeen oikeastaan me oltiin kävelemässä vasta poispäin sieltä itse messukeskuksesta, missä tämä edukamessut järjestettiin. Niin siinä vaiheessa jo kuultiin, että se lehdistötiedote asiasta oli jo lähtenyt eteenpäin, ja kun junassa oltiin tulossa takaisinpäin, niin Joonakselle soitti joku karjalaisen, eli paikallisen lehden toimittaja, ja kyseli asiasta tai siis siitä tapahtumasta ja videosta ja sun muusta tämmöistä kaikesta, että mitä mieltä olette vai mitä kaikkea se kyselikään. Me emme muista enää yhtään sitäkään, koska siitä on nyt aika ihan kohtuullista, eikä se nyt niihin hirveän iso juttu sinänsä ole. Mutta joka tapauksessa saatte lukea sen jutun, tai me laitan linkin description, jos me yritän muistaa pistää sinne sen linkin. Mulla on todella huono muisti näitä asioita suhteen, niin kuin varmaan jotkut, jotka seuraa esimerkiksi Outrossa olevia näitä linkkejä, nämä merkinnät, niin me aina unhan pistää, niin siellä me pistän vasta ne jälkikäteen. Ja tästä näin. Eli tammikuustahan muutama kuukausi eteenpäin niin me alettiin tekemään median tunneilla seuraavaa lyhytelokuvaa tai videota. Mietin, onko sitä millä nimellä me kutsusin. Tavallaan se lyhytelokuva jotenkin kuulostaa niin viralliselta, ja lyhytelokuvan pituudet on yleensä pitempiä kuin joku 3-4 minuuttia, mutta kuitenkin. Me nyt kuulun vaikka sitä video nimellä. Joka tapauksessa me tätä videota ruvettiin kuvaamaan. Meillä oli pari viikkoa, me piti sitä ideaa miettiä. Se idea oli todella hankala keksiä. Tää saatiin myös lopulta tehtyä se idea. Tai keksitty jollakin tavalla, mutta se, niin se minusta ainakin tuntuu edelleenkin, että siitä tavallaan punainen lanka puuttuu kokonaan siitä elokuvasta. Mutta mä päätin, että me tehdäänkö se, koska ei nyt hirveästi ollut aikaa ruveta miettimään sillään sinänsä, kun kukaan meistä ei keksinyt mitään hyvää ideaa. Ja tosiaan me ruvettiin kuvaamaan aina median tunneilla, ja sitten kuvattiin aina koulun jälkeen muutamina päivinä, silloin kun kaikilla oli aikaa ja oli sopiva niin kuin hetki tästä. Ja tosiaan silläkin me osallistuttiin yhteen kilpailun, tai itse asiassa kilpailu aika loppu, vaikka sanotaanko vaikka, että 20. päivänä, niin 19. päivänä me tehtiin, tai kuvattiin loppu, ja me saan just editoitua sen silleen, että ei sen hirveästi aikaa jäänyt siihen, että se kilpailu olisi loppunut. Mutta no, mitä se nyt, yksi päivä, vajaa yksi päivä. Ja sitten saatiin otella varmaan, mitä se oli, kuukausi, tavallaan ennen kuin sai tulokset, oltiinko tavallaan finaalissa, ja yllättäen päästiin finaaliin, mä en olisi uskonut nimittäin tällä, minun mielestä se ensimmäinen elokuva on sinänsä, siinä on semmoinen kultainen kuin punainen lanka, ja siinä on niin kuin järkevä idea, kun tässä meidän toisessa elokuvassa nyt ei oikein mitään järkeä sinänsä ole. Mä yritin tehdä komedia siitä, no siinä tavallaan onnistuttiin,
Mut sitten se, että tota, se idea puuttuu, niinku semmonen kunnon idea on se niinku hyvän videon tavallaan semmonen niinku pääaines. Ja sitten se meiltä puuttuu kokonaan. Mutta tota, päästiin finaaliin ja sitten siitä vielä muutama viikko eteenpäin saatiin tietää, että taustalla siinä vaiheessa meikäläinen teki sen trailerin tästä meidän elokuvasta. Ja kehotin äänestämään. Me voitettiin sillä, niin sen pari viikon päässä saatiin tietää, että me voitettiin yleisöäänestys. Yhteensä ääniä tuli 23, joka on ihan älyttömän vähän. Mä en ymmärrä, siis eikö kukaan äänestänyt siinä? Tai eikö kukaan muu ryhmä halunnut tavallaan voittaa sitä yleisöäänestystä? Ja tosiaan, niin kun voitettiin tämä yleisöäänestys, se tarkoittaa myös sitä, että palkintona siinä oli se, että tavallaan joku elokuva-alan mentori mentoroi tavallaan seuraavaa elokuvaa. Me ollaan yhtään mietitty, mitä me aiotaan tehdä. Tai tosiaan niin kun ensinnäkin se, että me aiotaan pitäisi tehdä vielä yksi elokuva lisää. Tai, no miksi nyt me aloitaisiin kutsumaan sitä elokuvaa nimellä. Jatketaan nyt sillä videolinjalla taas. Eli video on niin kun, no yksinkertaisesti se, että niin kun, tyyppi mentoroi meidän seuraavaa videota tai auttaa meitä sellaisissa asioissa, missä me tarvitaan apua. Niin, rehellisesti sanottuna miettiä, että tarvitaanko me oikeastaan apua. Toisaalta jos käsikirjoituksen saisi apua, niin se olisi aika jees. Koska tämä toinen elokuva, nyt se käsikirjoitus oli ihan rehellisesti sanottuna huono. Mutta tota, ei voi mitään. Meidän pitää nyt tehdä joku keksiä idea tässä jossain välissä ja sitten miettiä, että missä me tarvitaan apua tai miten me saadaan parannettua sitä elokuvaa mentorin avulla. Niin. Mä nyt puhun hirveän pitkän tekstin tähän, että tota, mulla loppuu kohta videomateriaali tuolla. Joten meikäläinen tätä lopettaa videon niin kuin silleen, että tällä hetkellä meikäläinen on 9-luokalla ja nyt on viimeinen, paljon tässä olisi kuukausi jäljellä. Joten mä en tiedä jaksanko, no yleensä niin kuin mä en viikolla hirveästi jaksa tehdä videoita. Just sen takia, että kun mä tuun kotiin, niin siinä vaiheessa ei hirveästi kehtaa ruveta ahkeroimaan videoiden takia. Tai ei se nyt ahkerointi, se on mukava puuhaa, mutta sillä, että on väsynyt, niin silloin mä teen varmaan niin huonoja videoita, jos mä tekisin videoita. Ja mä en ole itse tyytyväinen laatuun. Niin mä yritän panostaa nimenomaan laatuun. Ja niin kun, siis sen takia mä niin vapaapäivinä ja milloin nyt onkin, no yleensä viikonloput aika vapaita. Mä kerkeen siinä sen yhden videon tehdä, sitten toisen videon mä kerkeen varmaan aloittaa, ja sen mä saatan just jaksaa tehdä sille viikolla loppuun. Ja julkaisen tietenkin varmaan viikolla, koska mulla menee se renderöintiaika ja kaikkeen muuhun uppaamisen sun muuhun, mulla on aika hiras netti sun muuta. Ja niin, julkaisen varmaan yleensä, niin kun, no mä en lupaa mitään milloin mä julkaisen videot, mutta niin kun yleensä videot julkistetaan niin kun viikon alussa tai sunnuntaina tai jotain vastaavaa. Tietysti nyt on pääsiäiset, tai vappu se ottaa sinänsä, että nyt mietin tätä vappu torstaina. Mikä päivä tämä on? Hela torstaina. Jep. Ja juu, tosiaan meikäläinen puhuu aika helvetisti paskaa tuohon väliin. Mutta niin kun, tosiaan se on tosiasia, että niin kun 9-luokka on sinänsä tärkeä vuosi. Ja silloin kannattaa panostaa kouluja niin kuin minä olen tehnytkin. Ja se tosissaan sen verran vie tätä videoiden tekemisen aikaa tai sillä niin kuin jaksamista enemmänkin. On mulla aikaa tehdä videoita, mutta minä en niin kuin jaksa tehdä yksinkertaisesti. Ja tämän takia niin kun, niitä videoita ei tule niin paljon kuin oikeastaan meikäläinen haluaisi tehdä niitä. Mutta katsotaan nyt kesälomalla sitten, minkälainen tahti noiden videoiden suhteen tulee, tai miten paljon me niitä jaksan tehdä. Tosiaan meikäläinen lopettaa tämän videon nyt äänen, koska kuvamateriaali loppuu ihan justiinsa ja näin edespäin. Pitäkää hauska vappu tai mikä nyt ikinä onkaan, tai loppu kevät, kesä, syksy, talvi. No loppu elämä saakeli, vaikka näin nyt sitten. Mutta joka tapauksessa mä sanon nyt, että morjens.